Hyvä. Sano se Kaikki uudestaan. fine. En. Tarkista. On tulossa tavaraa. Apo jo menossa. Kato tätä ei nopea mies. Sairaan nopea ja värikäs. Oh yeah. Tässä on se fire exit. Mitä vittua? Okei. No way. Tää on painava. Okei. Muistaakseni se oikea tapa tiputtaa ne rahat oli jotenkin tolleen. Vittu, ota se! Ota se! Ota se! Vittu, ota se! Vittu! Pääsiks me täältä ylös? Mutta ei vasta näin kaukaa ympäri. Ei hem, mennään vaan sisään. Joo? Apo ja Jack on kuollut. Oh. Main ove camp. Tulit sä fire exitistä? Joo. Joo, me juoksin mainin kautta. Siellä oli main ove eessä 3 baboonia, ne kämppi sitä ovet. Heti kun meni ulos, ne vaan tappoi porukan. Oh. Me menettiin kaikki lootit, ihan kaikki. Ja taskulampit kaikki. Ei vittu. Mennäänköhän me kohta pois? No mä vasta pääsin sisään, kun... No, tuut sä ulos hetkeksi. Joo. Cash register. Ja sit sun oikeallakin, mut mä vahingossa tipuin alas. Ilman mitään. Okei. Niin mä mietin, miten mä tulen takas. Mut joo. Niin kuitenkin pääs. No jotenkin joo. No, vähän jos tutkii. Me kuulin kattomadon vai mikä se onkaan. Oh no, mulla ei oo lapio. Mulla on nyrkit, mut jostain syystä... Draakeni! Oh, no mennään vittu. Okei, mä otan vaikka tää. Mulla on ihan täynnä inventori nyt. Mulla ei mitään. Kaikki on tuolla baboon house tänne oikealle? No tässä on tää kikkapaikka periaatteessa, että tiputtaa siihen itemi. Hetkonen, mä olisin päässyt ylös. Olisiko se ollut oikein? Oh, mitä? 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 Joo! Ei täältä oo muuta turvallista reittiä. Joo! Kiipeä siihen sprinttiä, kato oikealle ylös koko ajan. Kallio pitkin juokset vaan sprinttiä. Oikealle ylös kahtoo koko ajan. Tosi paljon ylös. Okei, Apo, kato mua Apo. Yhtään eteenpäin! Ei noin sille sprintata ja hypätä. Mie vien tän rekisterin, kun tää painaa niin paljon, niin... Ei vittu, mä tein sen. Ei vittu, mä oon hyvä. Hello. Pääsit siihen? Yeah! Nice. Mä olisin tuonut just tikapuun sulle. Herrasmies. Kyllä. Ja me nyt jotain saatiin. Tuo sun cash registeri pelasti niinku kaiken. Kato nyt tätä. Ruumiit? Kato täällä. Mitä? Mitä? Nää kämpitti meiniä kaikki. Mitä no jo? What? Baboonhaukkeja kaikki. Että noin pien. Kaikki? Kaikki. Tiedätkö, mä luulen, että nää kaikki jotenkin haisto Apon. Ja yhtäkkiä ne kaikki mobit on esillä. Ei noin paljon ollut niinku missään muussa mapissa, mitä mä oon pelannut. No niin Apo, mitä haipetta sä käytät? Kehtaa niinku syyttää tästä mua. Sä houkutit ne kaikki tänne. Mut mä oon niin ylpeä susta. Ei tässä ollut mitään ääniä. Mikä oli one-shotti jo muutenkin, niin... Me saadaan joko auto tai teleportteri, päättäkää. Auto?
Auto. Auto? Oi! Onko auto! tarviiko Onks tää tästä GTA 6? Okei. Tää on totta kai auto. Siis sehän No on... niin, se on tulos koko ajan. Auto? Se pitää olla ihan sairaan varovainen sen kanssa. Siis se oikeesti se jos se Mitä? paasekin tuplavettä silloin kun se on markissa. Onks niin tää sitä jää. Korea? On. Company Cruiser? Ei joo, Okei. kato noita animaatioita. God damn! Maksaa se siitä jo. Sitten jos on vähän lähde, koitetaan. Mikä vetää se? Vierasko se? Mikä vitu ääni toi oli? No niin, Apo. Näytä meille. Sun renkaat on kyllä vähän eri Okei. Katsotaan miten tää menee. Takarengas Drifting. pyörii. Oh yeah, drift. Oh damn. Jep. Mut tossa Se eiks on tossa tänne savua? vaikea joka kerta. What? Minne sä meet? Mihin se lähti? Kun tasasella, niin meitä vesi kahden altisti. Mä en pysty I get kääntämään it. Shit. takaa. Apo! Apo! Haloo? Kuulet sä? Ei se kello siellä! Apos noit guittia uusiksi, niin me saadaan auto takas. Viisas, joo, tehdään sit niin. Se on Minä tuolla se. maan sisällä. Eiku, hetken, missä se on? Se oli vähän äkkiä se äsken. Tosen. Päästäköhän magneetista se irti, katsotaan. Se on siinä, varokaa. No niin. Se on varmaan kun me hosti, niin me näen sen takia normaalisti. Magic. Onko se joku muu? Hetkonen, Opi. mä sain vihollis... Mitä? Jackson! Mitä tapahtuu? Joku akromu. Se on Ei tää Agro, Jacksonin vaan- kroppa! Jäikö se auton väliin vai mitä tapahtuu? No niin. Vielähän jo meiniin, niin koittakaa selvitä. Opastakaa joku. Mäkin tuun sun mukaan. Okei. Okei, mä menen tänne oikealle. Joo, meillä on vasemmalla. Mitäs mä löysin? Siellä vähän räjähtelee. Okei, varokaa. Mä menen sisään. Okei. Ollaan MVP, me tarvitaan rahaa meidän tiimille, you know. Ei vittu, mä tiedän mä kuolen. Ei hemmetti. Damn. Yo. I'm making money. Money. Oh shit! Tuolla on törre. Tuolla on törre. Mennään, mä laitan ovenkiin. Joo. Mikä siellä oli? Tuo tupperikin! Ei helvetti, mä en mene Oh sinne. fuck. Vittu! Tapetaanko se? Ui saatana. Mitä vittu? Hetkinen. Mitä? Ei no. Ei tää kyyti. Heitä kyyti. Häh? Oi. Mitä? Vähän rankka ilta ollut. Mitä tapahtuu? Jäpä katto. Minä... Tule! Eiks sulla oli? Ei. Tuli activity detected tohon oveen. Joo, pitäisikö me siirtyä toiselle ovelle? Se on tässä ihan lähellä. Ei hitto, mulla on kusas. Mä en vieläkään Oletiksä, muista että se näitä tuhoutuu reittejä. tuossa äsken vai? Mä seuraan niitä. Joo. Otiköhän Apo tuolla Jacksonille menee. Vajerissa ei muuten oikein voi tehdä mitään, siellä on lukittuna kaikki. Okei. Alaosa on tyhjä. Okei. Eli oliks tää siinä? Ei ollu oikein muuta. Eikö täällä jatku vielä? Jos siellä Fireissa käy, niin pitää ottaa avaimien mukaan tai jonkun aukaisen vatsa siellä aluksella se, eikö sovi? Ah!
Vittu! Se on täällä Tuolla on toi kurkku. Jep. Okei, onks täällä jotain? Siellä se vääntää. Jep. Täällä on ovi. Au. Täällä on ainakin kaikki nuo isot ovet kiinni. Tää umpikuja. Pitäis aluksi alkaa sen niitä. Se on, siellä ei oo mitään Jackson. Vois melkein pitää aluksi aukas sen ovia. Ei vittu. No niin, kiva. Nino! Oi vitun Nino. Ei hemmetti. Jos stopmerkki, ottakaa mukaan meidän käy. Jes, mä sain jotain äsken. Voi perkele toi kurkku. Täälläkin on kamaa. Hyvä. Sitten vaan hengissä ulos. Airiin ei pääse. Täällä on... Hetkonen, täällä on vittu, täällä on vitusti kamaa. Mä otan red soda. Ja tän... Tattered metal suit. Onks toi kaksikätinen? Ei. Mä voin ottaa kaikki nää 3. Mistäkään täältä pääsi pois? Ei sinne. Mennään tänne. Oliko siellä oli? Joo, täällä oli tää uloskäynti. Oliko se tähän suuntaan? Meikä vähän painava, niin mä en kovin nopi. Joo, mäkin on painava. Saa avain. Ota avain. Fuck yeah. Aina teet tulla. Okei, se pääsee. Toi kuulostaa hyvä. Se on toi saatana. Mikä vielä? Ei! Ei perkele! Mä en näe mitään. Oliko siltä lootbageja ja sitten olin päässä vielä? Meillä on varmaan kaikki mitä tarvii. Luulis. No onko meillä auto käynnissä? Niin meillä on auto. Joo, siis joo kyllä. Tuli kiire, opi jäi viimeisenä. Tässä taas nähdään, että jos karhukin tulee vastaan, niin kannattaa olla vaan nopea juokse. Näin rahaa. Eihän tää autossa oo lampu. Eikö se ollut tänne? Joo, taisi olla. Easy. Miksi tää on nää pimeä? Jaha, okei. Pystyyks näille tähän? Ei. Okei. Mitä? Ei vittu. No? Pystyykö ton deactivateaa? Mitä? Joo, ei. Okei. Oh. Ainakin engine. Okei. Missä se oli? Vittu. Käydään kumminkin kattoo mikä se oli. Onks toi vaan kurkku? Hetkonen. Se on joku yläkerta. Joo, en mä näe mitään. Okei. Joo, niillä on ongelmia.
No. Mitä? Oh shit! Ei vittu. Mä melkein kuolin. Siihen se pomppii. Hieno mies. Kaunis mies. Voi vittu, Nino etsii sua. Ai ja, no... Voi vittu. Onks ne elos vielä? Onks siinä radiopuhelinta? Hei, kaikki on elos. Voi vittu. Eli te menitte jonnekin tänne. Siellä! Joo, Mato on tuolla, varo. Sen pitää varoa mua. Oli siellä Airhorni. Se tärkein. Ai niin, tiedättekö sen Easter eggin? Täällä. Niin, mene sinne. Pitääkseni vaan? Oho, ei! Se oli vahinko, sori. Ei. Tupeit menee eteen. Tässä on avain. Ovi. Onks kaikki tässä? En... Tässä on vaan. Tää on Yes. siellä. Hyvä. Joo. Kartano. Mä olen ennen ollut vielä kartanossa. Oh. Hauska ja helppo. Onks täällä mitään? Tätä lapioa lähemmä. Ei ois pitänyt myydä avain, siellä on ovi lukittu. Äkätään. Eiks meillä lockpickereis ollut, mut kukaan ei varmaan ottanut. En mä ainakaan. Umpikuja paljon. Täällä on meidän lempparipuu. Apo, mä löysin sun salaisuuden. Oh yeah. Oh yeah, se on sun. No vittu, kerran avaa se ovi. Ei oo. Ei vittu. Ei vittu. Meidän pitää päästä pois. Meidän pitää päästä pois. Vittu. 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 Mitä tapahtuu? Tyttö. Broken! Broken on täällä. Vittu. Vittu. Koita juosta tonne... Vittu. Vittu. Minne mä menen? Mä menin väärään. Paska. Se oli tänne jonnekin. Vittu! Kuka aluksella? Perkele, täällä on 3! Nyt lähde, juokse! Onko se vielä hengissä? Mä tiputan minne mä menen? Juokse tänne, äänen sulta. Tänne. Vittu! Joku on se täällä. Ei saatana. Joo.
Joo, mä en selviydy enää. Missä se Bracken on? Jaha. Siellä. No niin, no niin. Minne sä ajattelit tulla? On iso kädet. Damn. What's up, man? What's good, G? Damn. Jep, sä et tiedä miten hyökkää mua, yeah. Wow. Niin just. Missing, kyllä hän oli elossa. Most paranoid employee. Hei pretty lady, et sä usein täällä. Oliks sun isäsi ja äitis simpukoita, kun sä oot tommonen limanen vittu saatana? Ja vihdoinkin tästä oikeasta ovesta. Onks täällä mitään? On täällä ainakin vähän. Yksi lelu. Täällä on tää. Mä löysin jotain niin siistiä. Wow. Yo! It's a duck. Yo, it's a duck! Boat! Homemade flashbang. Ei vit. Oh my god. Alkoholi. Homemade flashbang. Älä Oh no. Oh no. Ei vittu, ei. Sä et näke kuinka paljon mä hymyilen tällä hetkellä. Moi moi! Takaisin. Ei! Ja niin on, me ei voida mennä tosta muuten. No mennään yksitellen. Ei kun se... Jos meillä on liikaa painaa, niin se romuttuu. Ei älä tuu tänne! What? Mitä vittua mä just... Ei tos pitäis olla. Jaa. No siis... Okei. Otan mä vielä yksitellen nää itemit. Ei kai oo liikaa. Ei vittu, onks mä tyhmä? Ei vittu. Haluatko tapella, hä? Mä päästä tonne. Ei vittu! Ei vittu! Ei vittu! Miten mä pääsen ylös? Vittu gorillat! Easy. Mitäs mä hankin noin? Ei vittu. Turpakee. Onks kaikki alas? Okei. Ne on tekemässä moveja. Mä koitan hakkaa lapiolla noita gorilloja. BRB. Romantikos juttu. Mä taisin olla vähän läski.
Missäköhän ne on? Tuolla. Mut jos ei räjähä, niin sitten vaan pöllii. No ei haittaa. Mennään Lapiolla Okei, tapaan, niin otetaan se takas. Totta. Onks meillä vain yksi Lapio? Räjähti. Otta. Jätti. Koiramus. Ja nyt ei oo kuuroja, selvää. Sä oot kyllä niin symppisä.